Nome, terve. Joo, sä oot siellä sitten tommosen... Sniperin kanssa. Is. Täk, täk, täk. Poistumaan. Noni, nyt rupes sitten Jussillekin maistuu perro. No. Mä en nyt kyllä ihan oo semmonen kaveri kyllä, mitä te... Kyllä sä näytät olevan Kahden kimppa perhus. kiinnostaa. Uusille elämyksille tietysti pitää olla avoin ja niin poispäin. Ei täällä ketään ole. Siinä ois tommonen copperline. Visi menee tänne torniin nyt taas. Wahoo! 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 Mukavilla menee päältä 2 kaveria. Vittu se meni. Se kyllä nyt juosi johonkin. Alle on tulos sit sikaa niin vitusti. Alfa. Mä tapoin ne molemmat kyllä just. Tai sanotaan näin assist kanssa skilli. Ei vittu, nyt tuli toi laiva tonne sit. Teraan kuolaa. Otas mä yritän. En mä kerkeä. Kontissa. Ai sulla on niinku kontissa jotain. Äijä vai? Ei siinä sitten.